Tässä ovat lyhyimmät 10,8 volttiluokan Li-ion akkupora ruuvin vääntimet. GSR 10,8 VLi Professional ja GSR 10,8-2 VLi Professional. Akkupora ruuvinväänin GSR 10,8-2 LI Professional on oikea valinta moniin ruuvaus- ja poraustehtäviin, varsinkin jos tilaa on niukasti. Lyhyt runko ja keveys parantavat käsiteltävyyttä ja helpottavat näin työskentelyä. Kompaktista ulkoasustaan huolimatta laite on todella vahva. Kaksiportainen vaihteisto tuottaa 30 newtonia vääntöä, joten jopa 7 mm ruuvaja voidaan ruuvata. 10 mm autolock-istukka mahdollistaa jopa 35 mm reikien poraamisen puuhun. Lyhyin akkupora ruuvinväänin luokassaan, GSR 10,8-2 VLi Professional. Niille, jotka enimmäkseen vain ruuvaavat, löytyy jopa akkuruuvinväänin lukittavalla 1/4 tuuman yleispitimellä. GSR 10,8 VLi Professional. Uutuus ainutlaatuisen kätevässä L-boksissa.